tissikukkulat. Setämiehet, naisten päivän viisassa. Morjesta kaikille. Morjesta, morjesta. Tänään on naisten päivä. Hyvää naisten päivää. Oikein hyvää naisten päivää. Hyvää naisten päivää, vaikka tosin setämiehillä joka päivä on naisten päivä. Pitää paikkansa. Antti, pitääkö paikkansa? Ei pidä paikkansa. Kahdella setämiehistä joka päivä on naisten päivä. Kyllä. Meillä on naistenpäivä kunniaksi naistenpäivän visa. Tuottaja on tehnyt meille tällaisen naistenpäivän visan. Tuottajat, niitähän on nykyään. Niin joo, se on isompi tiimi nykyään. Ajattelin, että meillä nyt on täällä valmiina jo. Ollaan tässä studiolla useampi viikko tehty töitä. Meillä on nyt kaikki rekvisiitit valmiina tässä. Ja ajattelin, että voitaisiin unboxata, koska se on nykyään YouTubessa hyvin suosittua. Tälläin A-plus on huopatuksi paketti. Kerro ensin siitä paketista. No tää on, tässä on tällainen hieno, tää tuli sellaisessa tiikkipuusta tehdyssä boksissa. Eikö tullutkin? Ei, kun mä toin sen Tokmannin muovipussissa. Tokmannin muovipussissa tuli ja nää on tosiaan A plus on huomattu. Niin on, huomattu. Ne on ihan tussuja. Ja unboxataan tää nyt tässä näin. On tosiaan ihan pakasta vedetä. No, mä saan kyllä tämmönen tussin tuoksu on kyllä. Mun sormi oli siinä välissä, mutta ihmettelin, miksi se haisi kalalta. Joo, sähän sanoitkin ihan, että minkä tuoksu siinä oli näin naistenpäivän kunniaksi. Minkä värin? Saatte ekana valita. Ota naistenpäivän kunniaksi punaisen. Mä otan sinisen. Joo. Ja mä otan sitten tän kuoleman värin. Tehdäänkö niin, että minä luen nuo kysymykset ja... Ja tää ero autovisasta sillä tavalla, että me kilpaillaan nyt toisiamme vastaan. Jokainen kirjoittaa oman vastauksensa ja katsotaan sitten, kuka voittaa. Ette sitten kopioi. Ei. Mä luen. Kysymys numero 1. Milloin vietetään kansainvälistä naisten päivää? A. 28. helmikuuta. B. 8. maaliskuuta. C. 14. maaliskuuta. D. 2. huhtikuuta. No saako kirjoittaa? Saa. No, mitä sitten vastasitte? Vastasin. B. Ai tähän käytetään yksi paperi. No B. Se meni kaikilla oikein, niinkö? Meni kaikilla oikein. Noi. Mä vois käyttää vähän isompaa. Niin, että tuli kaikille piste. Mä merkkaan tänne pisteet. Joo. Seuraava kysymys. Kysymys numero 2. Kuinka monta maailmanmestaruutta naisleijonilla on? A. 0, B. 1, C. 2, D. 3. Nyt tekisi mieltä kyllä vähän luntata, koska noin kaksi tietää. Katoit sä muuta? Kuuntelit sä mitä mä piikun? Ihan oikeesti. No en kuunnellut. Mitä te vastasitte? Mä vastasin D3, koska varmasti naiset osaa pelata niin hyvin jääkiekkoa. Mä vastasin B. Oikea vastaus on 0. On 1 hopeaa ja 12 bronssia. Antti sai pisteen. Antti on kyllä varmaan meistä se, joka seuraa eniten jääkiekkoa. Ja pelaa itsekin niin. Korkealla tasolla. Niin no. Antti on meistä, joka seuraa eniten naisia. Kyllä. Eikö se ole saanut tuomioon? On. Seuraava kysymys liittyy siihen, kuinka monta lähestymiskieltoa Antti. Kysymys numero 3. Minä vuonna Eeva Wahlström voitti ensimmäisenä suomalaisena MM-kultaa ammattilaisnyrkkeilyssä? A. 2011. B. 2013. C. 2015. D. 2016. En mä muuten tiedä.
No. D. D. 2016. No mä vastasin A. Oikea vastaus on 2015. Se on puhuttu. Me kopioitte toisten. Se on se pyöristetään. Ja me kopioitte toisten. Me oltiin lähempänä kuin Antti. Eli periaatteessa saatiin piste periaatteessa. Antille ei ollut niinku mitään. Ei mitään käsitystä. Ei, meillä oli joku käre. Anttihan edes tiedä, kukaan ei ole. Ei. Uimet. Kysymys numero 4. Minä vuonna naiset saivat Suomessa äänioikeuden? Ai naisilla on äänioikeuden. Mä mietin ihan samaa. A. 1906. B. 1917. C. 1923. D. 1934. Tää on itse asiassa tieto. Tää on varma tieto. B. 1917. Mä vastasin taas A. Oikea vastaus on 1906. Hei! No, et ole turhaa seurannut. No en no. Antti ottaa 3-1-1. Kysymys numero 5. Kuinka paljon on naisen euro viimeisimmän tiedon mukaan? A. 66 senttiä. B. 78 senttiä. C. 84 senttiä. D. 91 senttiä. Tähän mulla on itse asiassa taas varma aivan varma tieto. Tää ei ole mikään arvaus. B. 78 senttiä. D. C. Nyt tuli hajonta. Nyt tuli jollain oikea vastaus. Oikea vastaus on 84 senttiä. Teette. Te vaan riehutte noitten punttien kanssa kaiket päivät, niin te syö tiiänne. Antti vie. Antilla 4 pistettä ja meillä on 1 piste. Seuraava kysymys. Erikoista. Kysymys numero 6. Mikä on endometrioosi? Ja tähän ei ole mitään vaihtoehtoja. Tää pitää tietää. Tää pitäis tietää. Se on toi... Mä kyllä tiedän mikä. Mä en tiedä. Onks sulla ollut tää? Ei, tää ei oo mikään sukupuoli. Mä oon kuullut tän. Kuullut tän lääkiksessä aikanaan. Ei mitään käsitystä. No sen mä arvasin kyllä. Lukeeks sun siellä vulva? Ei, mä kysyn Mikalta. Ei mitään. Mikä toi tommonen vastaus? Mulla lukee, että... Täällä lukee, että... Siinä on, mutta mä siis aion tästä niinku käyttää tän oman puheenvuoron. Joo. Mulla on vaan tässä muisti. Se on joku... Siinä on hirveesti on kipua. Ainakin. Siis on joku tulehdus, sairaus, joku... Joku... Se on joku limakalvo ja joku... Niin sairaus. Joo, sairaus se on ainakin. Okei. Okay. Sairaus. Mitäs Henri on vastannut? Mulla mä kirjoitin tänne vaan niin kuin itselleni tällaisen... tällaisen tota... tällaisen niin kuin muistilapun. Mulla on kanssa tähän. Mulla lukee tässä munanjohdin, mutta mä oon sitä mieltä, että tää liittyy jollain tavalla niin kuin munanjohtimeen. Sä rypistät omaa paperia samaan aikaan. Munanjohtimeen ja... Niin kuin... naisten niin kuin tähän... synnytyselimiin. Joo, siihen se niin kuin, mutta se mä on en... No niin. No minusta se ei ole mikä tauti eikä sairaus. Se on vaan niinku värkin tutkimuskone. Se on joku semmoinen anturinomainen hässäkkä, mikä työnnetää sinne ja sitten tsekkaat kaikki. Anturinomainen hässäkkä sulla housuissa. Mut tää on mun vastaus tähän ja... Mikäs se nyt on? Se on kohdun limakalvon sirottuma tauti. 4-2-2. Joo. Kysymys numero 7. Kuinka monta päivää normaali raskaus keskimäärin kestää? Mä voin sanoa, että mä luin ihan väärin. A. 260 päivää. B. 280 päivää. C. 300 päivää. D. 320 päivää. Mun täytyy tehdä tämän laskutoiminnan.
No niin. No niin, mitäs te olette vastannut? No vastannut B. Mulki on B. Mulla on A 260. Ja vastaus on 280. Voi keikä! Merkkaas meiltä. Ei saa rapista. Kuten mä tein lattopoimituksesta. 9 kertaa 4 ja kertaa 7. Sitten pitää... Miksi se on hirveen hankalasti laskea? Laitoit se tehdä pisteen. Laita puhelin vaan pois. Joo. Kysymys numero 8. Missä iässä kuukautiset keskimäärin alkavat? A. 9-vuotiaana. B. 10-11-vuotiaana. C. 12-13-vuotiaana. D. 14-vuotiaana. Minkä ikäisenä sulla on? Mä olin tosi nuori. Olis 7. Tällä, tässä pitäisi olla eri tämä mittakaava, että voit vähän niin kuin arvata. Tässähän on. Monta. 9-4. Niin, mutta tämä pitäisi olla niin kuin paljon laajempi skaala. En mä, ei tätä voi tietää. Liian vaikea kysymys. Kyllähän tämän nyt kaikki tietää. Sä kopioit. En mä kopioinut. Mä vastasin heti, että C 12-13 vuotta. Kyllä mä vastasin 14. Täppilenkö vähän? Oikea vastaus on 12-13. Yes! Merkkaat se. Ai kun säkin säkkäsit. Tosi nuori. No mitä, eikö se ole hyvä asia? No olisi kiva, että mä saisin sua kiinni tässä. En mä vaan voi vastata vähän. 12, kun nehän on ihan lapsia vielä. Taivas varja. Kysymys numero 9. Mä tiiän. Mikä tämä on? Tuottaja varmaan laittaa. No, mikä tämä on? Te ette tiedä. No aivan vaan. Te ette tiedä. Onks tää nyt se endiometri? On. Tää on se. Mä tiedän mikä. No kyllä kaikki nyt tää. No mit? No niin. Tai Ritsen taimutin. Taivutin. Ritsen taivutin. Joo. Ripsien. Kyllä kaikki on oikein. Ripsien taivutin. Merkkaat sä. Oletteko ikinä koittanut tuolla? No en. Valeja. Suutuit oikein, kun mä kysyin. Kysymys numero 10. Mikä tämä on ja mitä tällä tehdään? Oi vittu, toi on toi. Älä katso. Toi on toi. Ei mun tarvitse katsoa, mä tiedän mitä toi on. Tiedä yhtään mistä puhutaan. No se, vastaa nyt siihen kysymykseen ja lopeta toi. Lopeta se. No se on ihokarvan pois. Niin, just toi. Niin, just. Henkka luntaa. En mä luntanut, kun mä kirjoitin sen jälkeen, kun sanottiin, että saa 2 pistettä. Epilaattori. Poistetaan ihokarvoja. Oikea vastaus on epilaattori ja poistaa ihokarvat juuri niin. Joo, mutta... Mä sain vain hän saa yhden pisteen. Kysymys numero 11. Siitä on hyvä video kanssa. Mikä tämä on ja mihin tätä käytetään? Kyllä mä tiedän. Ootas. Tiedän sen mukaan. Tiedän. Kyllä mä tiedän. Ette te voi tiedä. Onko tuo kenkälusikko? Tuolla on modernimi kenkälusikko. Niin. Siis kyllä mä tiedän mikä tää. Purkina vai? Niin voi olla. Siis kyllä mä tiedän mikä tää. Kyllä mäkin tiedän. Tai mä tiedän mitä niin käytetään. Toivottavasti mä nyt tiedän mikä tää on. Mä jätän vastaan, mä en tiedä yhtään mitään. Eikö sitä nyt ole ihan selvä kenkällä? Ei vittu, miten... Mä rupeen nyt epäilemään mun vastaan. Rupeet säkin epäilemään. Mä luulen, että sä... Me mietitään samaa varmaan. Tuo on tuo niinku... Mä laitan tänne muistiinpanoon ja mä sit kerron, että mikä se on. Mäkin joudun kertoa vähän. Antti, kerro sä eka. Mä en vastannut mitään, ei mitään okay. Käsitystä. Kerroks mä eka? No sä voit. Tää no ei mene kuinka tarkkaan sun lukee siellä, mut kyllä mulla on ihan selvä niinku hajua. No mä sanon, että se on emättimen levitystyökalu.
Joo, siis gynekologin työväline, millä se kurkka. Siis sillä se laitetaan niin. Tuolla tuosta ruuvissa, käännetään se. Sitten painetaan varmaan noista pystykurkkaa. Niin kuin mä olin alussa sanonut, purkina vai? Niin. Kuvassa on spekula, eli vaginaalinen tähystin. Käytetään apuna gynekologisissa tutkimuksissa. No niin, eikö me otettu pistettä? Ainakin yhden pisteen, paitsi Antti ei ole. Katsotaanko me pistetilanne? Katsotaan pistet. 8 pistettä on Antille. 7 pistettä mulla. Mm. Mulla on, se ei tarvitse laskea sen. 7 pistettä. Joo. Ai ai, otas, te olette ottanut. Tää menee tiukille. Ja me te ottaa varmasti lasketta. 1, 2, 3, 4, 5. Kysymys numero 12. Mikä on Suomen yleisin naisen etunimi? A. Johanna. B. Anneli. C. Elina. D. Maria. Tää on helppo, helppo. Tiedetään, tiedetään. D. Maria. A. Johanna. D. Maria. Ja vastaus on Maria. Jees, mä otin kiinni. Maria, Maria. Kysymys numero 13. Yhdistä sijaintipaikkakuntaa. Pillulampi sijaitsee Punkaharjulla. Ei kyllä, Pillulampi on Posiolla. Ei oo, Laukaassa se on. Pillulampi on Posiolla. Jee! Kyllä mä tiesin. Tee tänne vaan viiva mikään. Tee tohon tuota ympyrän. Pimppiniemi sijaitsee Suomussalmella. Mä laitoin myös Suomussalme. No, on. Se on Laukaa. Et merkkaa mitään. En merkkaa mitään. Tissin pohja on Heinolas, se on varma. Se on Heinolas. Ei joku Punkahan. Sehän on Heinolas. Se on Heinolas, tässä Kouvolan päivässä. Se on, niin. Kyllähän tää nyt, tää on yleistieto. Tissikukkulat sijaitsevat Posiolla. Joo. Punkaharjulla. Suomussalmella. Tussusaari. Antti, ootko syntynyt Tussusaari? Oon. Oon syntynyt. Tussusaarihan sijaitsee Taivaassa. Missä? Taivaassa. Se on Laukaalla. Se on... Orivesi. Orivedellä. Orivesi on oikein. Orivesi. Aha, niin. No. Tää on sitten se viimeinen. No mulla on tissi Orivedellä. No se on Laukaassa. Mulla oli 2 oikein. Mullakin oli 2 oikein. Sulla oli 1. Elikkä myö nyt sitten Henkan kaatettiin tästä pisteen. No sit 2 pistettä. 1, 2. Meni tietysti jo aktoa. Menti. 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 Kyllä mä tiesin, että tää kääntää. Kyllä. Siis annettiin tarkoituksella etumatta aluksi. Et sulle tulee oikein... No niin, kysy nyt. Meitä katsoville naisille tulee oikein tällainen. Antti sieltä reunasta. Herra C. Kysymys numero 14. Mistä tulee kirjainlyhenne PMS ja mistä on kyse? Hitto, tää jää nyt tosta P:stä kiinni. 2 pisteen vastaus. Säkö sanot eka? Mulla on täällä. Mulla lukee täällä posttraumaattinen masennus. Ei, täytyy sanoa, että ei oo kyllä mitään käsitystä. Mä voisin, että tää vois liittyä jollain tavalla vaikka tota... Eikö kukaan? Siis kyllä mä tiedän. Johonkin synnytys. En tiedä. Onko sulla nyt? Mulla on oikea vastaus tässä. Niin no niin, mä kerron nyt oman. Mä osittain. Miks sä oot laittanut sitä tussia sun naamu? Onks sitä naamu? No ei se haittaa. No niin, ne on kuukautisoireita ja toi lyhenne on toi P, mä en tiennyt, mut se on niinku Mount Syndrome. Mount? Eikö se ole suu? Ai oo, eikä se oo niinkään.
Joo. No mä et voi kertoa oikean vastauksen. Se on premenstrual syndrome. No niin. Ennen kuukautisia tulevaa joku mahakipu. Eikö se on ne tekee äkä. Se turvottaa mahan niinku, varmaan. Tosi pahoja oireita. On, se on niin. Pahalla päällä. Mutta syndrooma. Premenstrual syndrome. Joo, ihan riittävän on. Premenstruaali oireyhtymä. Kuukautisia edeltävä tuli. No niin. Eläs pisteet. Yritätkö sä saada, kun sä oot meikannut jotain lisäpisteitä? No mulle nyt ainakin. Mä saan ainakin. Oli mulla. Hei, mä saan kuukautisoire. Joo. Mulle kaksi siis ja sulle yksi. Ja Henkka ei ollut hajullakaan. Ei ollut kyllä sinne. Henkka ei ollut hajullakaan. En oo. Mistä mä oon saanut? Nyt mä oon pyyhkinyt kättyä. Kysymys numero 15. Olet rintaliiviostoksilla. Mitkä kaksi mittaa sinun tulee tietää liivien saajasta? Ostaaksesi oikeaa kokoa olevat rintaliivit? Ikä? No niin. No. Kuppikoko ja rintakehän ympärys. Mulla lukee kanssa rinnan ympärys ja kuppikoko. Mulla lukee kanssa, että rinnan ympärys ja kuppikoko, ei rintakehän. Antilo on ollut pientä sisunaa. No, mä nyt. Rinnan alus ja rinnan ympärys. Niin, eli joo. No joo. Koska Antti käytti tuollaista rintakehän ympärillä, no, sä oot selvästi niinku, nostaa itsellesi rintaa. Mä tarkensin, ettei tuu väärin käsityksiä. Näyttä, miten sä laitat tänään. Totta ne pistet. Ai, kuka saisi kukaan pisteitä? Kaikki. Yhdet pisteet kaikille. Minä ja Mikko saatiin kaksi. Kaikille. Kaikki sai yhden, koska nämä meni oikein. Niin, ei nyt ruveta tohon. Yksi piste vaan. Henkka yrittää nyt epätoivoisesti. Kysymys numero 16. Tarja Halonen toimi Suomen tasavallan presidenttinä 2000-2012. Mikä on Tarjan toinen nimi? A. Anneli. B. Helena. C. Kaarina. D. Tuulikki. Tiedetään. Mä arvaan. Onks vastaukset valmiina? Se on Tarja Helena. Kyllä se on Kaarina. Niin on Kaarina. Helena. Oikea vastaus on Kaarina. Mä pistän Henri tänne. Pistetäänkö kaksi pistettä? Ette varmaan pistä. Miks sä vastaat Helena? Tarja Helena haluat. Mä antaisin Tarja Helena. Varmaan tulee... En mä tiedä. Tosi hyvä nimi. Numero 17. Kuka vahva naisvaikuttaja on sanonut, rauha alkaa hymystä? Tiedetään. Mä tiedän. Antti ei edes tiedä tällaista hahmoa. Antti ei tiedä tällaista hahmoa. Tiedän. Et tiedä. Jos mä en muista nimeä, mutta mä kerron, minkä näköinen se on, niin saaks mä pisteen sinne. Koska mä tiiän sen. Älä sä! Ei, joo! Lukee jo oma vastaus, mä kurkkasin vaan. Eikö vitsi, nyt mä tajun vaihtaa. Se kurkkasin. En mä kurkannut. Onks tää? On. Tai se mulla ainakin lukee täällä. No kun mä en muista sen nimeä, mutta mä tiesin, että minkä näköinen se on. Etkä tate. No niin, mitä sulla lukee? Äiti Teresa. Äiti Teresa se on. Mutta kerro se sun! Kerro! Aira sä! Yes! Mä meinasin vasta eka kuningatar Elisabeth. Mä mietin sitä kans, mut sit mä muistin sen sen nunnakaapisen muijan. Kalkutan nunnan. Kysymys numero 18. Millä nimellä Norma Jean Baker tunnettiin oi paremmin? Oi vitsi, mä tiedän tän. Aira Samuel onkin kova. Niin oli.
Olitko varma, että se on niinku oikein? En. Viime hetkellä vaihtoehto. Ehkä se oli aina sama. Ne lukee sama. Niin no. Marilyn Monroe. No joo. Joo. Niin no. Marilyn Monroe. Ja kysymys numero 19. Nimeä henkilöt. Joo. Onko tuo keskimmäinen aina sama? Oho. Siinä on tota... Onko muistikortti tilaa? Joo. En mä saa sitä. Et saa sitä, okei. Okay. No mitä sulla lukee sen? Missä? Et sä saanut ketään? Sain. Ensimmäinen on prinsessa Diana. Joo, mulla on sama. Joo, siinä. Sama. Sitten toi toinen on joku Keissa kautta japanilainen prinsessa, mikä nimeä en nyt muista. Mulla lukee, että veressä kylpevän ruhtinatar. Mä oon vastannut Norjan ruhtinatar. Elikkä joku ruhtinatar. No, ja tota, sitten tää viimeinen on suomalainen. Tää on siis... joka Suomessa ajo naisten oikeuksia, tää... Maria Kynttä. Ei kun mikä sen nimi on? Se on se kolikkokin on siitä. Se on oma päiväkin Suomessa, mitä viedään. Maria Kyntinpäin. Mikä Maria Kynttä? Minna Kantti, niin! Se ei oo Minna Kantti. Ei oo, kun se on Maria Kurje. Kyllä. Yes. Siellä on prinsessa Diana, eli Diana Spencer. Sitten se viimeinen kuva siellä, niin se on Marie Curie, joka tää kaksikin Nobel-palkintoa voittanut. Joo. Mistä maasta se on kotos? Olisikohan Puola ollut. Mutta ettei Norja kuitenkin. Ei, ja nyt puhutaan tästä oikean puolesta. Ai siinä. Sulluki tossa Norjan. Okei. Okay. Norjan ruhtinatar. Kuka toi keskimmäinen? No Keissa. No keskimmäinen on sitten Ada Lovelace, joka on... Keissa. Sitä pidetään ensimmäisenä... Keissana. Tietokoneohjelmoijana. Eli koodarina. Meillä on eri kuva. Tää on kyllä sellaiset ajalta, että ei ollut kuin kivitauluja. Ei, kyllä ihan oikein. Kyllä. Ada Lovelace, ensimmäinen koodari. Ja viimeinen kysymys. Nyt tarkkaan. Kysymys numero 20. Nimeä henkilöhahmot. Nämähän on kaikki tubekallista. Mä tiedän. Mä en ois muistanut ton naisen nimeä, mutta se pitää tosiaan... kertoa sit koko nimeä. Mä kerroin sen. Ei. Niin, ei kun tänään. Onks tänään kertoo? Puhuttiin tosta. Niin olikin. No siinä nyt sitten, jos tietämystä riittää, niin ihan siis niinku hahmon nimi ja näyttäviä. Tosta nyt on vähän paha sanoa, mistä se noista on, mutta tää vois viitata toisen puku tohon ykkösen. Joo. Siis tarviiks elokuvaakin kertoa? No, tässä lukee henkilöhahmo. Tiedät, niin se... No sit... No. Koska eikö toi on Nostromo? Toi. Mikä? Se puku. Niin on. Ei kun piti vaan miettiä, että mistä se niistä on. Mun tukkatyyli ja toi puku, niin se on. Voi helvetti. Se on niin kersantti. Tää on joku Top Gun. Se on Ellen Ripley ja oli kahdeksas matkuta. Niin onkin! Se ensimmäinen, koska sen näki tosta puvusta. No, Antti on ainakin täsmällisesti joo. No Sarah Connorin tunnistin Terminaattorista. Täsmennän Terminaattor kakkosesta. Joo, kyllä. Ja sun Sarah Connor. Ja se, koska... Mitä sun lukee? No vahingossa. Commando. Eikö Sarah Connor. Mut se on niinku Terminaattori. Joo. Tästä mä kyllä elokuvan tiesin, mutta en tiennyt vaan. Mut sä et tiennyt kirjan tästä. En tiennyt kirjan. Sitten mä sanon, että kakkonen Mad Maxista. Kyllä. Ja sitten toi on Charlize Theron. Harmi, että et tiennyt roolihahmon nimeä, kun kysyttiin henkilöhahmoa. Niin on. Niin. Mutta tuottaja sanoi, että... Se on kyllä pisti. Kyllä tällä pisteellä saa, mutta se olisi sitten Imperator Furiosa olisi sitten tämä roolihahmo. Kyllä mä Ripleystä itselleni pisteen otan. Tiesin elokuvan ja joo, aamun. Joo. Ja Connoristakin otan, mutta Mad Maxista voi ottaa, kun mulla ei lue täällä mitään.
Tästä olisi niin minimissä on riittänyt, että siinä on ollut niin Ripley, Urio, Saks ja Marko Sarakkonen. Mutta tämä nyt, tämä on ihan kaksi pistettä. Joo. Antti ja Sakko pisteet. Kaksi, miten niin? Mistä sä saat toisen? No saahan Sarah Connorista ja Ripleystä ja se on elokuvan kiinni. Siis jäikö Henkka nyt? Mitä? Mä sain kaksi. Ei mistä sä sain kaksi. Mut mulla on se... Siellä on Charles ja Cheron, niin kyllä se on. Se on ihan se on parempi kuin se on toi tuottaja nyt hövelillä päällä. No niin. No. Nyt lasketaan. Mä tiesin oikein nimen, mitä kukaan muu ei tiedä. Ei tosta kysytty, että kerro oikein. Nyt jännittää. Nyt lasketaan Henri. Joo, koska niitä on vähintään. Niin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kato, koto, neto, pito. 16 pistettä. Oh. Aika monta. No mut siinä oli paljon niitä, mistä sai monta. Mistä te teillä on mukaan noin paljon pisteitä? No katot sitten tän videon, kun se julkaistaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Henry. Mä tiesin koko loppuajan enemmän kuin sä ja mulla muka vähemmän pisteitä kuin sun. No joo, mutta... Tän takia näitä visoja ei tehdä kovin usein, kun Henry suuttuu. Ihan pii, niinku suuttunut. Oikeasti suuttunut. On, on, on. Mikä siellä on lopputilanne? Joo, lopputilanne on se, että hän tuli kolmanneksi. Hän tuli toiseksi. 16 pistettä Henrylle. Sillä saa kolmannen sijan tässä. Mm. Se on ihan hyvä. Antilla on 17 pistettä. Sillä saa toisen sijan tässä lisassa. Ja siis se on tosi hyvä. Antti ei tiennyt alun jälkeen yhtään mitään, paitsi tässä viimeisessä. Katso, se on ja voittaja 19 pisteellä. Minä. Kiitos hyvästä vastustuksesta. Kyllä meni tiukoille. Niin kuin varsinkin sun kanssa. Meni voitto oikein se osoitteeseen. No, mutta siis Antin kanssa meni tiukille. Henkka jätettiin aikaa. Joo, sehän tiputettiin niin. Ja tossa. Miksi mulla on tossa tyhjä kohta? No kun sä et saanut niin pitkään niin. Aikaa pisteet, niin. Että tuli tyhjä kohta. No en näköjään saa. Ai helvet. No niin. Henri on nyt suuttunut. Ja laita kommenttikenttään, kuinka monta vastausta itse sait oikein. Ja oikein hyvää naisten päivää kaikille. Sitä meidät palaa sitten seuraavalla videolla. Jaakka Henri ei ole enää vihaa. Niin. Setämiehet, naisten päivän viisassa. Moi moi. Moi.